kutistus. Hibbert jälleen jää pikkasen pussiin, ei ole Hibbertin startit tänään oikein ollenkaan sellaisia kuin mies varmasti toivoisi. Ei aivan kärkiporukassa tuonne lähtömutkaan. Tiukkaa vääntöä, kun käännellään tuolta kärkipäätä ojennukseen, kun ollaan lähdössä kohti ensimmäistä kokonaista ratakierrosta. Ottaa komenon käsinsä, sitten Hibbert ohittaa siellä ja Johan Lindmania ja ottaa kakkospaikkaa. Ja kyllä nyt näyttää Hibbertin osalta siltä, että kun muistetaan se avauserän suoritus ja nyt pääsee mies näin paljon paremmilla sijoilla matkaan, niin. Saattaa Öhmanilla olla kohta kiire. Emil Öhman johtaa kakkosena nyt Hibbert kolmantena. Sen jälkeen